mahtavaa! Liuimme lujempaa kuin koskaan. Sitten lasketaan vesiputous. Ei, Tarsan kulta. Taidan jättää väliin. Niinkö? Etkö pidä siitä? Voi pidän! Olisi todella ihanaa flengata puissa ja laskea vesiputouksia, mutta minulla on tekemistä. Niin. Kuten mitä? No, kuten pyykkäystä. Niin. Katso, kuinka likainen tämä hamme on kerrassaan törköinen. Kamalasti pyykkiä ihan liikaa, jotta ehtisin huvittelemaan vesiputoukselle tai mihinkään muuallekaan. Joten mene sinä vain putouksille. No, jos niin haluat. Haluan juuri sitä, minä haluan. Menehän jo. Kiikissä! Olen. Mutta kai myönnät jo, että osaan paremmin lianihippaa. Niin, alat muistuttaa jo apinaa. Vai apinaa? Minua ei ole ikinä kehottu noin ihanasti. Juoska! Ne tulee! Ketkä? Näpit irti hänestä senkin villimies! Eleonor? Eleonor! Reili! Hei sun! Mitä te teette? Me kiirehdimme apuun! Apuun? Pysy kaukana! Hus! Pakoon, Jane, pian! Greenlee! Irti! Kapteeni Gerald, auttakaa! Päivää, neiti Potter. Tarzan. Kapteeni Gerald. Neidit, palaan alukselle nyt. Nauttikaa vierailustanne. Mitä? Ei, seis! Älkää jättäkö meitä! Älä pelkää, Jane. Suojelemme sinua tuolta villimieheltä. Ei, et nyt ymmärrä. Päästä irti! Päästä irti! En tarvitse apua. Yritin selittää, että jäitte tänne omasta tahdostanne. Ja että olette viidakossa aivan onnellinen ja turvassa. Mutta he eivät kuunnelleet. Ja kun vielä mainitsin villimiehen... Hurjan villimiehen. Tarzan ei ole mikään hurja villimies. Nähkääs, hän vietti nuoruutensa gorillojen parissa. Tietysti. Taas yksi niitä isäsi tiedeprojekteja. Jane, jospa laittaisit sen häkkiin jo. Häkkiin? Onko sillä häkki? Ei, tajusitte väärin. Tarzan ei ole tiedeprojekti, vaan puolisoni. Niin, teillä on aika taidokkaasti rakennettu koti. Juu, onhan se aika viehättävä, eikö vain? Itse asiassa Tarzanin vanhemmat rakensivat tämän aikoinaan. Niinkö? Tarzan, kerro vähän vanhemmistasi. En tuntenut heitä. Mitä sääli? Sabor tappoi heidät. Siis leopardi. Tässä huoneessa. Tuossa noin. Tarzan! Jos millään ehdit, keräisitkö vähän hedelmiä? Palan pian. Oi, ei mitään kiirettä, ihan rauhassa. No, mitäs häiriköiden kanssa menee? He ovat Janein ystäviä. Ei häiriköitä. Sama asia. Mä en luota kehenkään, joka pitää vaatteita. Mitä ne muuten salaa? Mä tykkään niistä. Ne tuoksuu hyvältä. Joo, tuoksukoon miltä tahansa. Sano vaan, että oot tarkkana, Tarzan. Kohta Jane haluaa, että salat käyttäytyy sivistyneesti. Ja sit flengaus jää ja housut tulee. Ei Jane halua. Nuruja se! Siitä saivat! Mutta käsitämme kyllä syysi. Aivan, hän on melko voimakas rakenteinen. Niin, olen löytänyt onnen täältä Tarzanin luota. Onnen? Viidakosta? Voi, olet tosiaan muuttunut. Muuttunut? Millä lailla?
No, Eleanor tarkoittaa varmaan, että meidän tuntemamme Jane Porter oli hieno lady. Ja nyt, no, vaikka täällä onkin sama, sinä majailet, miten se nyt sanoisi... Puussa. Sinä asut puussa. Mutta olen yhä se sama lady. Olen yhä se sama Jane Porter, jonka te tunsitte. Tarkoitan siis, jonka tunnette.